Morjesta pöytään. Se olis kuule taas. Apassilla on asiaa. Vuonna 1989 valmistui semmonen elokuva kuin Kyborg, ja joka on Albert Byunin ohjaama. Albert Byun on muun muassa ohjannut semmosen elokuvan myöhemmin kuin Nemesis. Ja mä sain semmosen saksalaisen Blu-rayn käsiini, mikä on niinku Albert Byunin Director's Cut näkemys kyseisestä leffasta, ja se leffa näemään vaihto nimeekin, ja sen leffan nimeksi tuli Slinger. Okei, mä en tosta julkaisusta siitä vähän myöhemmin. Itse elokuvan juoni on hyvin simppeli, eli eletään tuhon jälkeistä aikaa. Mä en muista yhtään, mainittiinko tässä mitään vuosia varsinaisesti. Ja siellä on semmoinen rikollisporukka, joka tyyliin kulkee kaupungista toiseen. Ja sitä seuraa semmoinen hahmo kuin Gibson, jota esittää sitten Jean-Claude Van Damme. No, syyt miksi Gibson sitä seuraa löytyy siitä, että se rikollisporukka on ilmeisesti tappanut hänen perheensä. Ja motiivit on ihan puhtaasti kostoa. Anyway, mä en ala tosta leffasta jaarittelen sen enempää, koska elokuva ei ollut oikeesti millään tavalla ihmeellinen. Tää oli tähän mennessä melkein Van Dammen huonoimpia. Väitän jopa, että huonoin elokuva tähän mennessä. Ja hahmoista, no pahisporukka oli oikeesti tosi näyttävä. Ne oli ison kokoisia äijä, itse pääpahis nimeltä Bender, niin se tykkäs kyllä karjua ja pitää meteliä, että ja se oli hauska, mutta itse elokuvahan ei ollut todellakaan mikään hirveän kaksinen. Mitä mieltä Damme? No, Dammesta näki sen läpi, että hän halusi tehdä tämän loppuun, että tämä sopimus Cannonin kanssa loppuu tähän leffaan. Ja sen jälkeen hän voi vaihtaa vähän isompiin kuvioihin. Mutta Damme oli mikä oli. Elokuvassa oli muutama semmonen ihan ok väkivaltainen kohtaus, mutta muuten leffa ei ole oikeastaan. Se on tuommoista haahuilua paikasta A kautta paikasta B. Ja nyt sitten siihen julkaisuun, mikä mulla oli, eli tämä saksalainen Slinger Blu-ray, niin tämähän on ehkä pahin hävästys, mitä voidaan tehdä elokuvan historiassa. Jumalauta, niin kuin, mitä helvetistä sä pystyt niin kuin lisäämään poistettuja kohtauksia HD-leffaan ilman, että sä kosket siihen poistettuun materiaaliin millään tavalla digitaalisesti. Eli miltä se elokuva näyttää silloin? Eli sulla on niin kuin minuutin verran HD-matsku ja yhtäkkiä tulee 5 sekuntia jotain täysin vitun mustavalkoista paskaa, mistä sä et meinaa saada mitään selvää. Ja tää koko leffa on tätä täynnä ihan niin kuin alusta loppuun. Välttäkää tätä julkaisua. Okei, kuten mä oon jo aikaisemmin luvannut, että arvostelut tulee olemaan lyhkäisiä, joten mä sanon, että mä annan tälle tähtiä 1,5, mutta elokuvakokemuksena ja tämän julkaisuna annan sille -100. Siis ihan oikeesti, se oli ihan hirveetä kattoa. Mä en tykännyt sitä yhtään. Se elokuvan juonikin jäi niin helvetin sekavaksi sen takia, kun alkoi pituttaa niin paljon. 1989 valmistui semmonen elokuva kuin Kickboxer. Jep, tässä näin. Tässä on Blu-ray ja tässä on DVD. Elokuvan on ohjannut semmoset jätkät kuin Mark Desalier ja David Wirth. David Wirth ei sanonut mulle yhtään mitään, mutta Mark Desalier sanoi sen verran, että hän ohjasi myöhemmin semmoisen elokuvan kuin Perfect Weapon, jossa sattuu näyttelemään semmoinen jätkä kuin Jeff Speakman. Ehkä niistä asioista sitten joskus myöhemmin. Mutta anyway, sit se elokuvan. Elokuvan juonihan on hyvin simppeli. Van Damme näyttelee semmoista hahmoa kuin Kurt Sloan, joka sattuu olemaan Eric Sloanin veli, joka on kickboxingin tyyliin maailmanmestari, hakanut kaikki mahdolliset ihmiset kickboxingin saralla.
Ja hän päättää sitten lähteä Thaimaahan vähän kokeilemaan thai-boksereita vastaan. Ja ensimmäiseksi vastustajaksi hänelle sattui semmonen veijari kuin Tong Po, joka sitten pistää sitä Eerikkiä niin pahasti lättyyn, että hän halvaantuu ja ei pysty koskaan enää kävelemään. No Kurt, eli Van Damme, hän menee niin epätoivoiseksi, että hän yrittää keksiä, että okei, hän lähtee johonkin thaiboksin kouluun, että saa vedettyä Tong Poota nuljuun, mutta mikään ei oikein onnistu, kaikki nauraa hänelle, niin hän tapaa semmoisen miehen kuin Taylor Winston, joka sitten semmoinen tumma veijari, joka on ollut tyyli Vietnam-sodasta lähtien hengailut siellä Thaimaassa ja tietää kaikki, miten ne asiat siellä toimii. Ja Taylor Winston sitten esittelee Kurtille semmoisen miehen kuin Sian, joka asuu keskellä viidakkoa, ja hän alkaa sitten treenauttamaan Kurttia sitten Tong Poota varten tai vastaan. Okei, juoni oli siinä. Sori, jos tuli jotain pientä tökkimistä tohon, mutta mä yritän vetää nää tyyliin kerralla purkkiin. No, mitä tästä nyt voi sanoa? Elokuva on ihan täydellinen. Ei voi enää mitään. Siis tässä oli niinku, tää on semmonen leffa, minkä takia mä tykkään Van Dammen elokuvia oikeesti katsoa. Tässä oli taas kerran Paul Herzogin musiikit, jotka on ihan täydellisesti täydellisiä. Ja mä tykkään todella paljon sitä miljööstä, missä tää elokuva on kuvattu. Tää on kuvattu valtaosa ajasta jossain viidakossa. Ja tässä hahmot on tosi uskottavia. Muun muassa tarvii mainita semmonen hahmo kuin just Tong Po, minkä mä mainitsin, niin sitä esittää semmonen veijari kuin Mikkel Gissi, joka on aikaisemminkin ja myöhemminkin tulee olemaan Van Dammen kanssa yhteistyössä. Niistä taisi tulla itse asiassa Bloodsportin kuvauksessa todella hyviä ystäviä. Jos ette tunnistanut, kuka se oli, hän oli kuka hän oli siellä Bloodsportissa, niin hän oli se Chang Liin vastustaja, jolta Chang Li potkaisee jalan poikki. Niin se sama veijari näyttelee myöskin Tong Poota. Ja myöhemmin hän näyttelee myöskin pääpahista semmoisessa leffassa kuin Lionheart, joka sitten ilmestyi vuotta myöhemmin. Ei siis mulla ei ylistyssanat riitä siihen näin, miten hyvä tämä elokuva on oikeasti. Tämä on tosi hienosti kuvattu. Tässä, tappelut ei ole tässä elokuvassa se pääosa, vaikka se päätappelu sitten on todella brutaali ja verinen ja viimeisen päälle hienosti tehty. Mutta se, mikä tässä on pääosassa, on training montaget. Ne on ihan omalla tasolla. Ainoastaan Rocky Nelonen pärjää näillä training montageilla. Tässä on aivan uskomattoman hienot musiikit. Tässä on reenikohtaukset oikeasti sen näköisiä, että vittu, mua sattui, kun mä katoin, mitä Van Dammelle tehtiin niissä reeneissä sun muissa. Ei aleta enempää jaarittelemaan. Mä annan tällä ihan suoraan 5 tähteä. Mä en keksi mitään syytä, miksi mä tiputtaisin tästä yhtään mitään pois, koska tää elokuva oli kaikkea sitä, mitä minä rakastan elokuvissa. Ja katsokaa tämä elokuva ihmeessä, jos vaan saatte käsiin. Itse asiassa se Nordic DVD, mikä mulla tässä on, niin sattuu olemaan oikeasti todella hyvänlaatuinen. Kattokaa tämä, tää pärjää ihan näillä paskimmille Blu-rayillekin. Ja en mä ala tästä enempää selittää. Käykää itse katsomassa tämä elokuva. Ja tästä leffasta varmasti puhutaan vielä paljon lisää sitten siellä live-lähetyksessä. Ja seuraava elokuvahan on sitten semmonen kuin 1990 valmistunut Lionheart alias Lion. Ja sillä taitaa olla niin helvetin monta nimeä, riippuu vähän maasta, missä se on julkaistu. Ja kyseisen elokuvan on ohjannut semmonen äijä kuin Shelton Lettich. Tää taisi olla ensimmäinen semmonen
yhteistyö Dammen kanssa, mutta näitähän tuli sitten monta lisää. Muun muassa sitten Double Impact, eli kaksoisisku, joka on myöskin hänen ohjaamaan. Ja sitten semmonen elokuva kuin Only the Strong, jota tähdittää semmonen veijari kuin Mark Dacascos. Eli Van Damme esittää semmoista hahmoa tässä kuin Leon, joka on legiona joukoissa Pohjois-Afrikassa. Hänelle tulee sinne sanoma. Eli kirje tulee sinne, missä sitten sanotaan, että hänen broidi on pahassa jamassa Los Angelesissa, että hänet on poltettu elävältä ja hän on kriittisessä tilassa. No hän haluaa tietenkin mennä veljänsä tapaan, mutta legioonaporukka päättää, että sä et mene tapaan yhtään ketään, joten hän karkaa. Hän karkaa sitten, hän päätyy New Yorkiin ja Los Angelesiin pitäisi päästä. Raha nolla. Ja hän siinä kauaa mene, niin hän kyllä löytää keinot sitten, mistä sitä massia saa. Ja siellä on semmonen pieni tappeluringi, missä paljasnyrkkitappeluilla tienataan vähän rahaa. Ja hän voittaa sen ottelun ja se jätkä, joka niitä otteluita siellä järjestää, sen nimi oli Joshua. Ja hän saa sitten Dammen puhuttua ympäri, että lähtisi vähän isompiin kuvioihin, että saataisiin vähän niin kuin isompia rahoja, niin Damme ajattelee, että aha, ei mitään, lähdetä mukaan vaan, että saadaan matkarahaa New Yorkiin. No, sitten ajan kanssa ne sinne New Yorkiin päätyy ja huomaakin, että broidi on kuollut ja perhe on täysin varaton, joten Van Damme alkaa ottaa lisää matseja ja mitä pitemmällä mennään, mitä rahakkaammiksi ottelut muuttuvat, sitä vaarallisemmaksi ja kovemmiksi ne ottelut muuttuvat. Okei, juonihan oli sitten periaatteessa tässä. No, mitä mieltä elokuvasta? Onhan tämä. Tämähän on niinku periaatteessa kickbokserille jo jatko-osa, että tässä ei niinku... Tässä on ihan sama idea, mutta isommassa mittakaavassa, ja se on tuotu vähän niinku kaduille nämä tappelut. Ja ei siinä. Tappelut on brutaaleja, helvetin hienosti tehty, ja huomaa, että Selton Letich osaa kyllä toimintaa ohjata. Sitten näitä elokuvan vähän huonoja piirteitä, niin täytyy kyllä myöntää, että musiikit olivat todella, todella huonot. Mä en niistä tykännyt. Niistä lähtee väkisin sitten se yksi tähti kävelemään. Van Damme oli hyvä, mutta vähän semmonen apaattinen, vähän jopa semmonen... En mä tiedä, vähän onko tommosia ihmisiä oikeesti olemassa, jotka ovat tommosia ylikilttejä ja kuitenkin helvetin väkivaltaisia. Mutta kuitenkin, mitäs muita sivuhahmoja? Törmäs semmoiseen näyttelijään, joka tuossa näyttelee sivuosassa kuin Brian Thompson. Jos ei kukaan tiedä, kuka on Brian Thompson, niin käykää googlettamassa. Hän on muun muassa se Cobran pääpahis. Se, joka näyttää siltä, että hänet on ihan kirveellä veistetty. Ja todella, todella pahan näköinen heppu. Ja ihan lopputappelussa mä huomasin myöskin semmoisen homman, että kun kattelin vähän sinne taustalle, että hetkonen, että nyt on tutun näköinen tyyppi taustalla, ja uskoko tää jälkää, niin Toni Halmen näyttelee tässä tosi pientä osaa jotain turvamiestä, joka pitää huolen siis siitä, että siellä on turvallista siinä lopputappelun aikana, että... Mutta hän ei kyllä mitään siinä sano. Peukkua näyttää, mutta siinä se sitten onkin. Mitä mieltä tänä päivänä? Mä tykkäsin enemmän taas, mitä mä muistin. Mä muistin, että tää olisi ollut semmonen perus kolmen tähden leffa, mutta kyllä mä tälle enemmän saan. Tosiaan ainoa miinus, mikä tästä tulee, on mun mielestä musiikit. Ne musiikit oli vähän liian lällyt tähän. No totta kai toimintakohtauksissa oli hyvät musiikit, mutta sitten ne haahuilukohtaukset, hän miettii ja haahuilee paikasta toiseen, niin se oli semmoinen ihme lällylällö paska. No, emme aleta sitten niitä asioita enää pitempään miettiä, joten mä lyön nyt sitten arvosanat kehiin.
Ja multa tulee nyt 4 tähteä. Tässä. Ei mitään. Se, minkä sä taas teet, on semmonen näin, että sä menet YouTubeen. Menet ottaa sieltä Videospace-kanavan, tilat sen. Tai sitten Facebookiin Videospace-kanava ja peukutat sitä. Tämä jakso oli tässä. Nähdään pian. Morjens!